Voisit pikkasen nostaa virvelin viritystä. Ai virveli? Virveli, joo. 1, 2. Onks tää kipeä jotenkin? Se on vähän löysä. Se kalvo on vähän loppu. Onks se smörtti? Joo. Voisit vähän nostaa sitä nyt. Siihen loppuu tää toinen kalvo. Pannaan huomenna. Pannaan huomenna. Mä nostan tätä. Okei. Okay. Ja samoin Tomeja voi laskea bassurumpua. Mitä? Tomeja bassurumpua voi laskea. Kuuta sitä iso Tomikin. Missä se kitaran maikki on? Kitarasound oli aika ohut. Onko se oikeassa paikassa? Ei, tuli yhdessä. Aha, sitten mä vähän ajattelin. Se on kumman, kun tässä tarvitsisi mitään kunnon tanssimista, semmoista isoa, missä on kunnon stetsiä. Et jengi voisi tulla niinku paljon yhteen paikkaan, niinku muualla. Se on kaikki tommosia koppeja, niinku missä joku discjockey soittaa levyjä ja sitä ja tätä, ettei ole mitään linjaa niinku missään. Se on kyllä totta. Etelä... Kulttuuritalollekaan maksaa, kun monta sinne mahtuu ryhmään? 1500 henkeä. Niin, se on varmaan iso. Eniten menee varmaan talolle, mutta se on niinku muuten taas niin hirveä, tai sillä lailla ikävä, semmoinen kiviluola, että se, niinku, se ei taas siinä mielessä toimi niinku alkuunkaan. Se on vähän kylmä mestä. Niin. Täällä ei oikein semmoista mestää, mikä olisi niinku oikein duunattu niinku tolle jengille, että ne viihtyisi siellä ja sinne voisi tulla paljon. Ja... Se on ihan sama fiilis tulee, kun menee noihin, just mitä täällä on näitä tämmöisiä klubejakin, näitä tämmöisiä vähän vanhempia ihmisten klubeja. Niin... Ei ne niinku oo duunannu sillä lailla niitä ollenkaan. Ne panee vaan rautaputkituolit sinne ja se on siinä.
Mm. Vaan jengiä tulee sisään mahdollisimman paljon. Joo, noi tanssimestat, ne ei kyllä... Tai no, niin ne ei funtsaa kyllä sitä jengin viihtyvyyttä ollenkaan. Ne funtsaa vaan, että tulisi jengiä. Ei ne vitti niinku satsaa ollenkaan siihen. Ne dellaa. Niin sen takia just ne kuolee kuin. Tänä kesänä sen on just nyt kun ollaan rundattu, niin nimenomaan huomaan noiden paikkojen puutteet. Melkein alkaa ottaa roju ole jo sen verran, että pelkästään se, kun nekään ei meinaa mahtua sinne. Joo. Saatika sitten, että vielä pitäisi niinku itse ja ihmiset päästä mukaan. Se on joka paikassa alkaa olla vähän sama ongelma. Se on kyllä. Ne on niinku rakennettu 30 vuotta sille, niille Otiksen bändeille sillä, että siinä on Hannuri ja Hevonen. Joku mesta, mihin nyt mahtuisikin, sanotaan 2000, niin. Nehän monta kertaa funtsinut pätkääkään sitä, kun bändi tulee soittaa tai joku tulee sinne esiintyä, niin siinä näkee se eturivi, näkee mitä tapahtuu. Juu, lava on niin onneton, ei ole lavoja. Not stage. Ne funtsaa ollenkaan silleen, niin kuin, että Friuttaa esimerkiksi, se on hyvä mesta, sinne mahtuu jengi niin, ja siinä on lava, missä jengi näkee joka paikasta, mitä lava tapahtuu. Se on paras mesta melkein täällä Etelä-Suomessa. Semmoisia mestoja, kun ei se ole ihme, että siellä käy jengi. Pitäis kääntää vähän enemmän. Joo. Kyllä voi checkata. Mä vaan pikkasen, joo. Katsotaan ekan biisin jälkeen. Minä olis kiitos, kun ne vietiin tuossa tulos. No, ne ei oo ihan täysin tilaa. Eikö tuolla paljon kylmempi tuossa salissa? Täytyy kattoo vähän. Kääntää pari biisiä sitten. Se menee ihan kevyt. Nopea. Joo. Paljon kello on. Tasa. Nyt se lähtee. Valmiit! Hurrikanes!
Okei. Hei!